pitäisi niin kuin pitää joku entinenkin asia paikalla, eikä niin kuin kaikki muuttaa yhtä aikaa. Puistot ja leikkialueet, niin niitä pidetään suuressa arvossa ja sitten muuta, mitä kunta järjestää. Eläkeläisille pitäisi saada, niin kuin 65-vuotiaille, saada semmoinen ilmaislippu jo kuntosaleen, jotta se terveys pysyisi kaikilla kunnossa. Pitäisi saada Länsi-Vantaallekin kunnallinen jalkahoitaja. Koivukylässä on 2 vai 3 hoitajaa ja Länsi-Vantaalla ei yhtään. Että autettaisiin yksinhuoltaja äitejä ja tukemaan niiden lapsia urheilemaan. Koulujen sisäilmaongelmiin pitäisi vakavasti suhtautua ja puuttua, ja tähän rakentamiseen pitäisi erittäin kriittisesti suhtautua. Se, kun sä oot tilannut hammaslääkärin, niin saat sen 3-4 kuukauden kuluttua, ja se pitäisi saada melkein 2-3 viikon sisällä. Täällähän toimii hyvin. Joukkoliikenne, kaikki toimii hyvin, ja haluaisin, että lisää niin nuorisolle, koska niissä on meidän tulevaisuus. Mun täytyy tunnustaa, että mä aika vähän oon nyt seurannut tätä kunnallispolitiikkaa, mutta ainakin omiin lähipalveluihin olen tyytyväinen. Kyllä.